paimenille lauloit sielusta sieluun taipustoin. Kunnia Herran maassa nyt rauha, kun Jeesus meille Kiitos Irene, kiitos te. Saan olla täällä ties kuinka monesta kertaa. 300, 400, 500, en tiedä. Tänne aina ilo tulla ja näiden muusikoiden kanssa ihan mahtavaa tehdä yhteistyötä. Jotenkin tämä hebraalainen laulu tai nämä hebraaliset laulut, ne aina koskettaa. Jostain syystä ne menee syvälle. Mä en tiedä, onko minusta juutalaista verta tippaakaan, mutta aina nautin. Varsinkin tämä laulu, tämä Baruch Haba Hashem Adonai. Siinä jotain, se menee, se on hebreaksi ensinnäkin, ja sitten se on juutalaista musiikkia, mutta että siinä puhutaan Jumalan nimestä. Siis juutalaista ei käytä Jumalan nimeä muuta kuin Hashem, se nimi. Heillä on niin valtavan kunnioitus Jumalaa kohtaan, että he käyttää Jumalasta nimeä, se nimi, Hashem. Adonai Echad, Adonai Hashem. Ja kun he sanoo tämän sanan Hashem, sen nimi, se riittää. Silloin he tajuaa, että hei, nyt puhutaan meidän Jumalastamme, jonka nimeä ei sanota, koska se on niin pyhä. Ja jotenkin minä niin muistutan aina tämä juutalaista ajatus siitä, että kuinka kevyesti me suhtaudumme meidän vapahtajaa. No hän on hyvä, hän rakastaa meitä ja hänen rinnallaan on hyvä olla ja on levollinen olla ja siitä ehkä johtuu semmoinen, että me suhtaudumme häneen joskus vähän niin kuin liian ketterästi ja kevyesti. Emmekä muista, että hän on se Hashem, se nimi. Se nimi, jonka yhteyteen meidät on otettu. Se nimi, jossa meitä siunataan. Se nimi, joka on yli kaikkien nimiä. Se nimi, jossa meillä on pelastuminen ja paraneminen ja vapaus. Hashem, se nimi. Mä liikutun aika paljon tuossa alkulaulujen aikana ja tuntui siltä, että mahtava voi jätkät keskus ihan vaan liikuttua. Siis meillä miehelläkin on kyyneleitä, jos et ole tiennyt, niin niitä löytyy.
En tiedä, mistä niitä tulee, mutta niitä tulee joskus ja siunataan. Siunataan niitä kyllä, joita me miehet joskus saamme. Se, kun Jumala oikein pääsee koskettamaan, niin se menee vaan niin syvälle. Sieltä alkaa sitten tulla jotain silmäpieliin ja posken päälle. Ja no niin, se vaan menee. Mulla on nyt tänään pyörässä kummallinen ajatus mielestä näinä päivinä tänään. Ja nyt kun ekaujen laulujen aikana se taas vahvistui tämä ajatus. Tätä joulunvietto. Milloin joulu oikeastaan on? Ja kuinka paljon me ollaan niin kuin tähän jouluun satsattu? Ihan ylimääräistä touhu. Ja jotenkin mä rupenut miettimään, en kiellä, etteikö joulua saa viettää. Mä en lähde sille linjalle ollenkaan. Joulu on hurjan tärkeä juhla meille, varsinkin kun eletään täällä kylmässä ja Kaamoksessa ja pohjoisessa. Me tarvitsemme joulubreikin. Mutta se mikä mä oon kun entistä enemmän on ruvennut tänä jouluna ja ehkä ennenkin, mutta ei niin paljon kuin tänä vuonna, harmittamaan tätä sotkusus, tätä sekoitus. Tontut, joulupukit, keijut, kaiken maailman tämmöinen hilpentööri, jotka on sinänsä ihan kivoja juttuja, mutta sitten mihin tämä Jeesus mahtuu, se ei mahu millään tavalla tähän kööriin enää mukaan. Ja nyt on semmoinen tunne, että Jeesus on niin ylimääräinen. Ja tuossa kun laulettiin just tätä Hashem, tätä laulua, mä ajattelin, että hyvänen aika Jeesus, näinkö me kohdellaan sua? Tämä on sun syntymäpäivän juhla. Se on väärään aikaan. Ensinnäkin. Se pitäisi olla syksyllä lehtivajajuhlan aikaan, jos oikein tarkkoja ollaan. Mutta ei tämäkään oikeastaan ole nyt se juttu. Tärkeintä on, että Jeesus on tullut maailmaan. Hän on syntynyt, me juhlimme hänen syntymäpäiväänsä. Vaikka se aikakin tietenkin, mä olen syntynyt 10. joulukuuta, jos mun syntymäpäivää vietetään 10. kesäkuuta, niin no, eihän se oikein tunnu siltä. Tietenkään. Mä vaan mietin niin kuin teknisesti, että mitä Jeesus ajattelee, että siellä ne taas juhli mun syntymäpäivää, eikä ne raukat edes tiedä. Että eihän se ole niin siellä päinkään. Se oli jo milloin syys lokakuulla. Voi tietää ihmiset, no juhlikaa ihan rauhassa. Ei Jeesus ole niin pikkumainen, niin kuin ehkä me ihmiset ollaan. Että hän niin siitä hirveästi närkästyy. Sä vaan ihmettelee vaan, että aika outoa touhua noilla ihmisillä on. Se, mistä Jeesus saattaa niin kuin vähän saada niin kuin närästystä. Ei meidän joulukahvista niinkään, vaan sitten me sotketaan tähän jouluun kaikkea muuta. Se on tosi sotkunen tämä meidän joulu. Ja mä tänään heitin, mä kun mellastan tuolla sosiaalisessa mediassa, mä vähän laitoin tämmöisen ajatuksen, että pitäisikö meidän niin kuin erottaa, olisi semmoinen maallinen joulu, ihan rauhassa juhlittaisiin kaikki tontut ja keijukaiset ja kaiken maailman koristeet, joulukuuset, mitä me kehitelläänkin, niin juhlittaisiin niitä kunnolla sitten, jätettäisiin Jeesus kokonaan siitä, niin kuin, juhlittaisiin Jeesusta kunnolla sitten, kun on se oikea päivä. Koska nyt tämä menee sotkuksi. Ihmiset ei enää tiedä. Me aikuiset tiedetään toki, kun me ollaan tiedetty, että se on Jeesuksen syntymäpäivä. Me lauletaan Jeesuslauluja ja lopuksi tonttujen jouluarmeijaa ja sitten taas Jeesuslauluja ja sitten joulupukki. Me niin kuin osataan erottaa nämä toisista, mutta ajattele meidän pieniä lapsia. Ei ne raukat tiedä, mikä tämä Jeesus nyt tässä on. Että onko Jeesus niin kuin joulupukin poika? Onko Jumala niin kuin joulupukki? Onko tontut niin kuin enkeleitä? Siis kuvittu nyt, jos sä oot joku 2-vuotias, meidän nuorinomainen lapsenlapsi on reilu vuoden vanha Max. No se raukka ei vielä ymmärrä onneksi mistään mitään, mutta kun mietitään, se on 2-3-vuotiaista pientä lasta, joka niin rupeaa oikein miettimään näitä asioita. Hetkinen, kuka on kuka tässä jutussa? Mikä se Jumala tässä on? Kuka näistä on se Jumala? Kuka näistä on se Jeesuslapsi? Ja mitä tekemistä ei ollut pukilanta jutun kanssa? Ja kaikki nämä kulkuset ja hilinät ja kilinät ja mitä kaikkea siellä onkaan. Ja se, että ne lahjatkin vielä sitten, koska usein lapset pahoittaa ja aikuisetkin mielessä, kun tuli väärä lahja. Väärä ihminen sai väärän lahjan tai sai liian vähän lahja. Saatetaan verrata, kuka sai enempiä, kuka vähempiä, minkälaisia. Lasketaan laskurilla, että paljonko ne on maksanut ja niin edelleen. No te tiedätte nämä höpinät. Mahdollisimman kaukana siitä, mikä se on tässä kirjassa. Tämä mä niin kuin ärsyttää. Ei joulu sinänsä. Me tarvitaan tämmöisiä, mikä on sanoa breikki, semmoinen tauko. Kun meillä on oikein raskasta ja oikein synkkä ja oikein pimeitä, niin pistetään kuuset täyteen lampuja ja valoja ja kynttilöitä. Me tarvitaan sitä, mutta ei sotketa näitä kahta asiaa niin kuin sillä pahasti keskenään.
ettei kukaan enää tiedä, kenestä on kyse ja mistä on kyse. Emme te toivottavasti miten hirveästi loukkaa teitä. Kai te nyt toivottavasti sen verran uskovaisnäköistä porukkaa, että te varmaan ymmärrätte, mistä tässä on kyse. Ja me voidaan jotain ehkä tehdä. En tiedä, kuinka paljon me voidaan tehdä, koska kauppiaathan menee konkurssi, jos me lopetetaan. Ajatelkaa Tuurin kyläkauppa, menisi konkurssi, jos joulu loppuisi. No ei se siinä konkurssiin mene, mutta kuitenkin. Onko kukaan muu ajatellut näitä asioita? On. Että mä en ole ainoa ristinsielu, ainoa sielu maailmassa, niin kuin mietin. Jotenkin se vaan niin kuin tässä korostuu tänäkin jouluna, ehkä enemmän kuin koskaan ennen, koska siinä vähän keskustellaankin ja on aihettakin. No, tämä oli vaan tämmöinen niin kuin alkulämmitys tähän, mistä mä aion puhua, koska Jeesus on kuitenkin tämänkin illan se meidän juttumme, se kaikkein tärkein juttu. Ja jos Jeesus ei ole sun sydämessä, älä lähettää pois ennen kuin hän on sun sydämessä. Jos täällä on vahingossa tullut yksikään ihminen, joka ei ole oikein varma vielä, että onko mä Jeesuksen oma vai enkö mä ole, niin varmista se tänä iltana. Meillä on täällä monta rukoilijaa ja monta julistaa, jotka voidaan julistaa sulle Jeesusta sun sydämeen, synninpäästöä Jeesuksen nimessä ja veressä, niin kuin Lapissa lestailuissa alueella mä olen oppunut julistamaan. Itse asiassa tämä uskoon tuleminen, niin kuin me käytetään näissä piireissä, Jeesus ei käyttänyt tämmöistä termiä. Kun hän näki opetuslapset, tai ennen kuin oli opetuslapsi, Pietarin ja ne muut kalastajat, niin Jeesus ei sanonut niille kavereille, että hei pojat, tulkaa uskoon. Hyvä, seuratkaa minua. Huomaatteko te ero? Tulla uskoon. Mitä se on suomeksi tai mitä se on hebreaksi? Tulla uskoon olisi ollut näille jykeville kalastajille ihan ei täyttä hebreaa, vaan jotain täyttä kreikkaa, mitä lieneekään, täyttä latinaa. Kyllä hebreassa osa. Tulla uskoon. Ja tänäkin päivänä mä luulen, että on paljon ihmisiä. Me tiedetään, mitä tarkoittaa tulla uskoon ja olla uskossa tai olla uskomassa. Tätäkin termiä käytetään. Mutta jos menet sanomaan nykyajan ihmisen, että hei, voisitko tulla uskoon? Kiinnostaisiko sinua tulla uskoon? Ei se raukka varmaan ymmärtäisi, että mihin niin kuin nyt tullaan tai mihin niin kuin mennään, mitä tämä tarkoittaa. Ei Jeesuskaan, niin kuin todettiin, Jeesus ei käyttänyt tämmöistä termiä. Pietari, hei, voisitko tulla uskoon? Ei, seuraa minua. Tai seuratkaa, hän käytti, siinä oli muitakin kavereita mukana. Seuratkaa minua. Mitä sä sitten sanoit? Joo, täällä on Raamattu osaavia ihmisiä. Minä teen teistä ihmisten kalastajia. Pojat, lähtekää mun mukaan, lähtekää mun völjyyn. Niin minä kädestä pitäen näytän, mikä tämä juttu on. Minä kädestä pitäen, minä opetan joka päivä. Me kuljetaan pitkät matkat, pitkin ja poikin, Galilean ja Jerusalemin väliä, ja minä opetan teille, minä näytän, miten homma sujuu, ja pitkät illat istutaan kaverit keskellämme siellä Jordanin rannalla, ja käydään puidaan läpi nämä, mitä päivällä on tapahtunut. Mä kerron, mä opetan, mä näytän. Ja sitten kun minä olen lähtenyt pois, niin Pyhä Henki tulee. Puolustaja, Pyhä Henki, joka kirkastaa teille sitä, mitä minä olen opettanut ja kuka minä olen. Ja te tulette löytämään uuden identiteetin, uuden persoonallisuuden. Te ette ole enää niitä semmoisia köyhiä keppikerjäläisiä, vaan te olette Jumalan lapsia. Amen. Ja Pyhä Henki on teidän kanssa ja Pyhä Henki ei koskaan jätä teitä. Jeesus sanoi Johannes 15:16 niissä viimeisissä puheissa sanoissa, että Pyhä Henki tulee eikä jätä teitä, on aina teidän kanssa. Tämä on huikea juttu. Amen. Pyhä Henki. Ei paha henki, vaan Pyhä Henki. Tajutaanko me? Pyhä Henki, joka on pyhä, joka näyttää meille, mitä on Jumalan pyhyys, joka nostaa meidät Jumalan pyhyyteen. Ja tänä iltana jokainen ihminen, joka on uskossa tai lähtenyt seuraamaan Jeesusta, on pyhä ja vanhuskas. Aatle, mitä sä oot. Sä oot Kristuksessa. Amen. Vanhuskas. Mulla on, kuitenkaan, mulla on 50 vuotta ollut uskossa. Nyt ei taas olla uskossa. 50 vuotta seurannut Jeesusta ja nyt vasta alan tajuta, että mä oon vanhuskas Kristuksessa. Se on Kristuksen minun antamaa vanhuskautta ja Jumala näkee mut vanhuskaana, omaisuuskansana, pyhänä papistona tai pyhän papiston jäsenenä. Jokainen meistä, jotka ollaan Jeesuksen seuraajia, ollaan pyhää papistoa, pyhää heimoa, omaisuuskansaa. Amen. Näin Pietari sanoo kirjeessä. Et sä oot kerjäläinen. Voi olla, että sä oot rahaton. Kuka meistä ei olisi vailla rahaton?
Mutta se on eri juttu. Olla rahaton, olla kerjäläinen. Me emme ole Jumalan kerjäläisiä, me olemme Jumalassa rikkaita. Jumala pitää meistä huolen. Eikä me välttämättä olla vaivasiakaan. On meillä kremppamme, on kuka mullakin, ne on niitä varmaan sullakin, mutta siitä huolimatta hän on Herra meidän parantajamme. Siksi me täällä ollaan, että me ei pelkästään rukoilla, että voisitko vähän Herra koskettaa tuota vaivasta naapuria tuossa, vaan Herra, julistetaan terveyttä Jeesuksen nimessä. Hän on Herra meidän parantajamme, me julistetaan, että Jeesuksen haavojen hinnalla sinä ja minä me olemme parannetut. Ja kenenkään ei tarvitse lähteä täältä köyhänä ja kipeänä ja vaivasena kotiinsa. Amen. Vaan Pyhän Hengen täyteydessä, Jeesuksen seuraajana, Jeesuksen parannettuna, parantamana. Osaan suomea kai. Suomikin kun taipuu niin kummallisilla tavoilla. Mä oon nyt ollut Kiinassa lähetystyössä, kun kiinan kieli on siitä helppo, että mikään sana ei koskaan taipu. Se on aina perusmuodossa. Ajatakaa miten helppoa. Sanoja peräkkäin, ei niitä taivutella yksikköön, eikä monikkoon, eikä eiliseen, eikä tulevaan, eikä. Se on aina nyt hetkessä, se on aina sama sana. Peräkkäin vaan, ja se on siinä. Onneton suomen kieli, kun pitää miettiä, että oliko se eilen vai onko se ylihuomenna vai onko se joskus muulla. Kun Jumala on aina nyt. Kiinalaiset on oikeassa, niillä on aina se nyt-muoto. Koska Jumala on nyt. Jumala on tänä jatkuna tässä ja nyt. Amen. Ja huomenna on sitten oma juttunsa. Me ollaan nyt tässä ja Jumala on tässä meidän kanssa ja me seurataan tätä Jeesusta, joka on hänen nimensä on minä olen. Ei minä olin, tai minä tulen olemaan, minä olen. Ja kun tämäkin yksinkertainen Jumalan nimi avautuu meille, se on hurja siunaus, se on valtava lahja meidän sielulle ja keholle. Jumala on. Ja sitten sä luet tästä kirjasta, mitä kaikkea Jumala on. Sovittaja, pelastaja, parantaja, vapahtaja, auttaja, tulevaisuus, elämä ja yltäkylläisyys, valo, valkeus. Kaikkea tätä mahdottoman hienoa, myönteistä, positiivista hän on. Se on presens-muodossa aina. Mennäs huomenna? No huomennakin hän on. Ja kun päästään taivaaseen, siellä vasta hän onkin. Hän on vielä enempi siellä. Mutta nyt iloitaan siitä, mitä hän on tänä päivänä meidän elämässä ja sun elämässä. Otetaan vastaan kaikki se hyvä, mitä hän haluaa meille antaa. Kyllä sinä kuulkaa tontut ja joulupukit ja kulkuset ja kilinät ja kaikki jää kuulkaa niin kauas taakse. Että. Iloitaan niistä silloin tällöin ja annetaan lapselle kyllä se ilo voidaan niille suoda ja tonttuleikit ja keijukaisleikit ja muut. Ei niissä, niin kuin mä sanon, ei niissä ole se paha juttu, vaan tässä sotkussa. Että ihmiset ei enää erota, mikä on maanantai ja mikä on tiistai. Kaikki on yhtä samaa semmoista rosollia. Vaikka rosolli kuuluu mulle aina meidän huusolle, minä teen rosollia. Mä tiedän, mitä se on silppuaminen ja rouva keittää ne, mutta minä sitten kuoriin ja palottelen ne pieneksi. Mutta tämä henkinen ja hengellinen rosolli, niin se ei vaan niin kuin nyt tuosta sovi mun päälle. Mä oon ruvennut tökkimään tänä jouluna tämä ihan hirveästi. En mä varmaan mitään kampanjaa aloita, että Suomessa joulut muutetaan lokakuulle, ei siitä ole kyse. Mutta näitä käsitteitä haluan tässä niin kuin vähän nyt selvittää ja laittaa uudenlaiseen järjestykseen. Miksi se Jeesuksen seuraaminen on sitten tämän uskon elämän niin kuin tärkeä juttu? Psalmi 107 ja 20. Kuka muistaa, mitä siellä sanotaan? No, ei tietenkään ihmeistä raamatta olkaa, niin kuin juutalaiset muuten osaa. Jos mä olisin kysynyt jotenkin juutalaiselta 12-vuotiaalta pojalta, joka on todella niin kuin lukenut vanhaa testamenttia. Hän olisi kyllä osannut sanoa, mitä psalmi 107 ja 20 sanoo, koska juutalaiset pojat opettelevat raamattunsa. Herra lähetti sanansa ja parasi heidät. Herra lähetti sanansa ja parasi heidät. Jumalan sana parantaa. Mä olen viimeiset vuodet aika uskollisesti puhunut parantumisesta ja Jumalasta parantajana. Koska se on mulle hirveän läheinen teema. Kirjoitan siitä paljon, mä puhun siitä paljon, mä luen siitä paljon, mä kuuntelen siitä paljon, jotta mä saan niin kuin entistä selvemmäksi koko tämä asia.
Siis Jumala lähetti sanansa. Erikoinen ilmaisu. Kuka on Jumalan sana? Jeesus. Tämä menee vähän pyhäkoulun puolelle tämä juttu, mutta on joskus on pakko käydä niitä perusteita läpi. Mitä ilmestyskirjassa, on ihan tämmöinen kohtakin, että hänellä oli vereen kastettu viitta. Ja hänen nimensä on Jumalan sana. Ilmestyskirjassa, kuvitelkaa. Siis ensin tämä psalmi 107, joka on satoja vuosia ennen ilmestyskirjaa kirjoitettu, sanotaan, että Jumala lähetti sanansa ja paransi heidät. Sitten tulee ilmestyskirja luku 19, jota sinne päin. Hänen nimensä on Jumalan sana. Siis hänen, jolla on vereen kastettu viitta, eli Jeesus Kristus. Eli Jeesus on Jumalan sana. Ja kun me luemme Uuden testamentin nämä kaikki Matteus, Markus, Luukas, Johannes, niin sä tulet hyvin selkeästi huomaamaan, miten konkreettisella tavalla Jeesus Jumalan sanana paransi. Ihan kirjaimellisesti, sana sanalta, sana sanoi, ja mitä tapahtui, ihmiset parani. Ajattele, Jeesus sanoi, ja ihminen parani, koska hän oli Jumalan sana. Ja Johannes evankeliumissaan aloittaa, alussa oli sana. Ja sana oli Jumalan tykönä. Ja sana oli Jumala. Ja sana tuli lihaksi. Ja asui meidän keskellämme. Sana tuli lihaksi. Miehen näköiseksi lihaksi. Ja asui meidän keskellämme. Ja me katselemme hänen kirkkauttansa. Sen kaltaista kirkkautta, kun ainokaisella pojalla on isältä. Eli Jeesus ja isä olivat yhtä ja ovat yhtä. Ja Jeesuksen kirkkaus oli isältä saatua kirkkautta. Ja sitten Raamattu, tämä Johannes jatkaa, hän oli täynnä, muistatteko mitä? Armoa ja totuutta. Te osaatte Raamattu, olkaa hyvä. Mä vaan toistan teille tuttuja kohtia. Hän on ja oli täynnä armoa ja totuutta. Ja tuo sana pitäisi oikeastaan kääntää. Se käännös ei ole huonokaan, tämä suomalainen käännös. Mutta hiukan sitä voitaisiin tarkentaa kreikan kielestä. Hän oli täynnä armollisuutta ja taivaan todellisuutta. Nimenomaan mua kollahti, mä oikein tarkistin tämän kohdan tässä joku vuosi sitten, tämä totuussanan, kun totuus ja totisuus ja näin niin kuin suomen kielessä sotkeutuu niin kuin sillä vähän niin kuin yhteen. Mutta se totuus onkin todellisuutta, taivaan todellisuutta. Mieti vähän. Jeesus oli ylhäällä, taivaassa kuitenkin. Ja se oli ilman suuntaan, okei, minä en tiedä, onko se taivas sivussa vai takana vai ylhäällä vai missä, mutta taivas on kuitenkin se, missä Jumala asuu ja josta Jumala lähetti sanansa. Hän oli ylhäällä taivaassa isän tykönä. Ja tuon sanan kautta Jumala sanoi ja maailma luotiin, eikö niin? Jumala sanoi ja tapahtui niin. Eli Jeesus oli luomisessa jo mukana sanana. Näette tämän huikean, tämän punaisen langan, Jumalan sanan punainen lanka on Jeesus. Jumala sanoi, se oli se Jeesus, kun hän sanoi ja maailma luotiin. Ja sitten tämä sana tuli lihaksi, asui meidän keskellämme. Tämä sana alkoi puhua. Ja mitä tahansa tämä sana puhui, siellä tapahtui. Jumalan valtakunta tuli todelliseksi. Siksi se oli täynnä taivaan todellisuutta. Jeesus ei puhunut turhia sanoja, niin kuin me helposti jankutamme milloin mitäkin asioita. Mutta Jeesus, aina kun hän avasi suunsa, jotain tapahtui, jotain hyvää. Jotain, joka muutti maailmaa. Hän sanoi ja istutti Jumalan valtakunnan todellisuutta kaikkialle, minne hän meni. Ja nyt tämä sama sana on meidän suussamme. Se sana on sinun sydämessäsi, sinun suussasi. Kristittyä ihmisenä sinä olet uudesti syntynyt. Tiedäthän sen, että sinä olet uudesti syntynyt. Mitä tarkoittaa uudesti syntynyt? On tullut uudeksi, eikö niin? En enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Me ollaan kuolleita. Täällä on aika paljon. Täällä on 30 kuollutta ihmiset. Ne kyllä yrittää sinnitellä aina henkiin silloin tällöin, mutta koittakaa pitää ne siellä arkuissa ne kuolleet sielut. Koska Kristus haluaa elää meissä. Hänen sanansa elää meissä. Ja me jatkamme Jeesuksen tekoja. Eli Jumala edelleen lähettää sanansa tähän maailmaan. Ja tuo sana julistaa taivaan todellisuutta. Ja me olemme se sana, jonka kautta Jumala puhuu tälle maailmalle. Me olemme ne kädet, jotka koskettaa tätä maailmaa. Me olemme ne jalat. Tämä on mulle uusi juttu. Mä ihan mun täytyy miettiä sitä, että
että osaanko tämä niin selittää itsellenikään oikein. Kun Jeesus on pää, ja me ollaan ruumis, eikö niin? Pää on täällä ylhäällä ja ruumis on alhaalla. Ja ei ole olemassa päättömiä ruumiita itse asiassa. Siis ruumissa on aina se pää, ja pää on johtaja. Pää sanoo, pää ajattelee. Aivot on täällä. Siis Jeesuksella on aivot. Hän ajattelee, hän tekee päätöksiä ja keho tottelee. Ja tämä on varmaan, vaikka mä en ole lääkäri, enkä ymmärrä näistä mitään, mutta jos aivot sanoo jotakin, niin kädet ja jalat tottelee sitä. Ei niin päin, että kädet ja jalat ajattelee ja aivot tottelee. Niin päin se ei toimi. No, seurakuntaruumiissa Jeesus on se pää, Jeesus on ne aivot, hän ajattelee, hän tekee päätöksiä, hän pistää kädet ja jalat toimimaan. Meidän kroppamme kulkee tämän aivojen käskyn mukaan, Jeesuksen vaikutuksen mukaan, Pyhän Hengen kautta. Se ihmeellinen asia tässä on, joka minä olen avautumassa. En sano, että minä vielä täysin ymmärrän sitä, mutta minä alan ymmärtää jotain siitä. Mihin sielun vihollinen joutuu tässä kuviossa? Jalkoja alle. Jalkojen alle. Ajattele vähän, kenen jalkojen alle? Meidän. Meillä on ne jalat, kato vaikka. Ja minkä takia mä kerran mietin, varmaan mietin edelleenkin sitä, että Herra, hyvä Jumala, mikä tämä kuvio on, miksi näin? Ja mä koin niin kuin, että Jumala haluaisi sanoa mulle, että kuule poika nyt vähän aikaa tätä juttua, että sanoin, mä haluan näyttää viholliselle, että se kenet sinä petit, tulee tallaamaan sinut jalkoihinsa. Eli kun Aadam ja Eeva petettiin, ja siitä alkoi sitten tämä laskukausi meidän ihmiskunnassa. Nyt Jumala tekee tämän kaiken niin kuin uusiksi. Hän lähetti Jeesuksen eli sanansa. Sana on meissä. Sana uudesti synnyttää meidät. Ja sana pistää meidät liikenteeseen. Ja meidän jalkojen alle, eli seurakunnan jalkojen alle tallataan se jo voitettu vihollinen. Siis suurin voitto on tehty Golgatalla. Jeesus voitti Golgatalla vihollisen vallan. Mutta sen rippeet vielä häilyy täällä meidän jaloissamme. Nimenomaan meidän jaloissa. Meidän pitää ottaa se meidän asemamme, se auktoriteetti, se identiteetti Jumalan lapsina, joka lähtee rohkeasti viemään Jumalan sanaa eteenpäin. Tämä on mulle, kuvitelkaa, tämä on, niin kuin mä sanoin, 50 vuotta seurannut Jeesusta ja pappina ollut 40 vuotta. Ja nyt vasta alan niin kuin ymmärtää jotain. Mä haluan oppia lisää. Ja mä en aina vakuuttunut, että mä oon ihan oikeassa kaikissa asioissa. Että lukekaa itse Raamatusta, tarkistakaa sieltä ja opetelkaa tekin ja miettikää rukoilta, että onko tämä juttu näin vai ei. Mä en halua ketään johtaa harhaan, koska Jeesus on meidän keskiö kuitenkin. Että ohi Jeesuksen ei pidä koskaan mennä, vaan kaikki pitää aina päätyä Jeesuksen persoonaan ja tämän Jeesuksen kirja, eli Raamatun sanoihin. Mut sieltä mä ammennan tätä mullekin niin uutta asiaa. Ja tätä mä kuuntelin aika paljon Andrew Womackia, yksi mun suosikki saarnaajia tällä hetkellä. Onko kukaan kuunnellut puhua tätä Womack-nimistä kaveria? Jos teillä on hyvä englanti, kuunnelkaa lisää. Ja TV-Seskan kautta tulee kai viikoittain Womackin ohjelmia. Mä pidän hänestä sen takia, että se on niin yksinkertainen. Se on mustavalkoinen. Se on joko tai. Vähän niin kuin minä. Et mä löydän heti semmoisen sielunveljen sitä kaverista, kun asiat on joko näin tai sitten on noin. Ei hän lähde spekuloimaan asioita. Joskus tuntuu, että me varsinkin, jotka ovat opiskellut teologiaa, Suomessa liberaaliteologiaa, niin me spekuloidaan asioita. Että no, onhan se vähän niin, onhan se vähän noinkin. Ja ehkä se on tollakin tavalla. Meistä ei saa mitään tolkkua, meistä ei saa kiinni. Mutta Jeesuksen sanat oli selkeitä, ne ymmärrettiin. Ja ne loukkasi ihmisiä juuri sen takia, kun oli niin ymmärrettäviä. Kukaan ei voinut lähteä niin kuin kieroilemaan Jeesuksen sanojen kanssa, koska Jeesus sanoi asiat suoraan. Tehkää parannus, seuratkaa minua. Ja joka on syytön, heittäköön ensimmäisenä kiven. Näin niin, kuin niin selkeitä, niin tolkuttoman selveitä, että kyllä meidän suomalaisetkin pitäisi ymmärtää. Mutta kun me ollaan tuotu se liberaaliteologia siihen väliin, joka sotkee näitä asioita, ainakin mun päässä vielä, me joudun koko ajan tekemään niin kuin semmoista kartastointia mun oman teologiani suhteen, että me saan sen niin kuin tähän kirjaan kiinni. Ja mä toivon, että jos sulla on semmoisia harha-ajatuksia, että sä oikein tiedät, että miten tämä homma, niin lue.
tai kuuntele. Nyt saa kuunnellakin, meillä on kaikki aparaatit täynnä Raamatun tekstejä. Kuuntele ja lue. Ja mieti, että sä saat niin kuin oman elämän ja uskoaset niin kuin tämän kirjan mukaiseen järjestykseen. Ja sen jälkeen sun on turvallista tulla kuuntelemaan minuakin tänne, että mä ihan pysty johtamaan harhaan ketään omilla jutuillani. Koska ainakin mä haluan pitää Raamatusta kiinni ja aina ehkä ei mene ihan kohilleen, että vähän lipsahtaa sinne tänne, mutta suotakoon se nyt anteeksi. Oikastaa, just näin. Ei se niin ole. Itse asiassa näin pitäisi tehdä. Onko meillä rohkeutta? Ei. Siis, jos mä menen omaan kirkkoon, niin se ikävä kyllä, mä en enää ole löytänyt sitä sanomaa, mitä mä olisin kaivannut. Jos rehellinen on siellä, pitäisi monta kertaa nousta kesken saarna, kuinka ei siihen noin ole. Ei meistä ole kyllä siihen. Enkä mä tiedä, onko se fiksua lähteä sitten koko kirkon kanssa kuule huutamaan, että hei rovasti, se ei mene noin. Niin kyllä tämä kasteen juttu, niin mehän on käynyt uudelleen kastella viime kesänä. Tiedoksenne, jos teistä tuntuu, että tuo kastamaton rovasti täällä julistaa sanaa helluntalaisille, mutta on kuitenkin kastettu viime kesänä Tenojoissa oikein kunnolla. Ruotsiksi kylläkin, mutta vai englanniksi, kun se meni, mutta hyväksi sitten sekin. Moi, peremmälle vaan. Tervetuloa. Ja nyt mä luen sitten tästä sanasta yhden kohtauksen teille tuttu kohta kyllä, mutta se kannattaa lukea ihan sanana, Jumalan sanana. Kaikki nämä evankeliumit on hurjan hyviä, mutta mä jostain syystä mä oon tykännyt Markuksesta aika paljon. Markus on semmoinen kaveri, että sillä on lukuja vähempi kuin muilla, mutta joka luvussa on niin kuin alusta loppuun, koko ajan tapahtuu jotakin. Johannes taas kirjoitti hyvin pitkiä puheita. Se on sellainen teologinen kirja, hyvä sinänsä. Mutta jos haluan sellaista niin kuin actionia, aktiivisuutta, niin Markuksesta sitä löytyy. Luukalta löytyy tämmöisiä, Luukas lääkärinä, niin taas näki eri tavalla nämä asiat. Kaikki nämä neljä evankelistaa niin kuin tuovat oman korostuksensa ja oman niin kuin sen näkökuvansa siihen kokonaisuuteen. No niin, Markus 2, tuttu kohta, mutta luen siitä huolimatta. Ja muutamien päivien perästä hän taas meni Kapernaumiin, ja kun kuultiin hänen olevan kotona, kokoontui paljon väkeä, niin etteivät he enää mahtuneet oven edustallekaan, ja hän puhui heille sanaa. Yllätys, hän puhui heille sanaa. Sana puhui sanaa. Ja he tulivat tuoden hänen tykönsä halvattua, jota kantamassa oli 4 miestä. Ja kun he väentungokselta eivät päässeet häntä tuomaan hänen tykönsä, purkivat he katon siltä kohdalta, missä hän oli. Ja kaivettuaan aukon laskivat alas vuoteen, jossa halvattu makasi. Kun Jeesus näki heidän uskonsa, sanoi hän halvatulle, poikani, sinun syntisi annetaan anteeksi. Mutta siellä istui muutamia kirjanoppineita ja he ajattelivat sydämessään, kuinka tämä näin puhuu, hän pilkkaa Jumalaa. Kuka voi antaa syntejä anteeksi paitsi Jumala yksin? Ja heti Jeesus tunsi hengessänsä, että he mielessään niin ajattelivat. Sanoi heille, miksi ajattelette sellaista sydämessänne? Kumpi on helpompaa, sanoako halvatulle, sinun syntisi annetaan anteeksi, vai sanoa, nouse, ota vuoteesi ja käy? Mutta tietääkseni, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi, niin hän sanoi halvatulle. Minä sanon sinulle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Silloin hän nousi, otti kohta vuoteensa ja meni ulos kaikkien nähden, niin että kaikki hämmästyivät ja ylistivät Jumalaa sanoen, tämän kaltaista emme ole ikinä nähneet. 12 jaetta. Aika lyhyt kertomus, tosi tapahtuu. Ja niin täynnä ladattua Jumalan viestin. Et jos tämän päivän julistajat lataisivat 12 pikkujakeessa niin paljon tapahtumaa kuin tässä Jeesuksen kertomuksessa on, niin ihmeet alkaisi tapahtua tässä maassa. Sitä on niin kiinteällä tavalla saatu koottua, oli hurja määrä. Niin kun huomasitte, kuinka monta kertaa Jeesus sanoi jotakin. Hän sanoi. Sana sanoo. Sana osaa puhua. Sana ei ole hiljaa.
Ja kun Jumalan sana on sun sydämessä, sä et voi olla hiljaa. Kun Jumalan sana alkaa kasvaa sun sydämessä, ja sä alat kokea sitä. Oikeastaan pitäisi alat kokea häntä. Jumalan sana on hän. Hän on Jumala, Jeesus Kristus. Kun alat kokea häntä sydämessäsi, niin kaikki sun solusi alkaa niin kuin virota uudella tavalla henkiin. Koska Pyhä Henki on sitoutunut tähän sanaan. Pyhä Henki ei koskaan ole ristiriidassa sanan kanssa, vaan Pyhä Henki on myöskin sanaa. Koska kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika, Pyhä Henki ovat yksi Jumala. Ne ovat yksi sana, isolla S-kirjaimella. Ja kun sä alat tätä sanaa lukea ja alat puhua sanaa ääneen, niin kaikki sun kehosi solut alkaa niin kuin virota eloon uudella tavalla. Ja sana on tarkoitettu, yllätys, yllätys, sanottavaksi. Eikö niin? Ei ajateltavaksi. Kyllä sitä on ihan hyvä ajatellakin. Ja hyvä niin kuin pohtia, niin kuin märehtiä, niin kuin lehmät tekee, märehtiä sanaa suussansa ja miettiä ja pohtia. Mutta tärkeää on sanoa sana ulos. Ajatelkaa, jos me ei täällä puhuttaisi yhtään mitään. Nämä kyllä soittaisivat tuota kitaraa, ääntä ei kuulu, ja ne laulaisivat, ääntä ei kuulu, ja minä täällä... Hullujahan me oltaisiin. Mutta hei, usein me ollaan kristittyinä, Jumalan sana ei ole meidän suussa. Koska sanottu sana laskeutuu sydämeen helpommin kuin pelkästään ajateltu sana. Ja se sana on tarkoitettu ääneen sanottavaksi. Ei tässä ole mitään magiaa. Ei tämä taikuutta, vaan tämä on luomisjärjestystä. Jumala puhui, Jumala sanoi. Ja Jeesus tuli ja Jeesus sanoi. Jeesus piti koko ajan puhetta yllä. Hän puhui puhumistaan. Hän piti pitkiä puheita, vuorisaana täynnä upeaa tekstiä. Hän puhui ne ääneen. Hän huusi ne, tai ilmeisesti se paikka oli niin helppo puhua, että ympäri vuorten rinnettä ihmiset kuulivat, kun hän sanoi, hän puhui. Ei pelkästään ajatellut. Ja täälläkin, kun Jeesus näki tämän halvaantuneen ramman, niin hän sanoi, nousi 100-vuotiaisia käy. Hän sanoi, hän ei pelkästään ajatellut. Hän ei pelkästään silitellyt ja paijannut ja ollut sympaattinen, ollut empaattinen, joka on niin meille tyypillistä, koska mä ajattelin, että enhän kukaan minä ole mitään sanomaan. Mutta me ollaan niin kuin mä sanoin, hyvin sympaattisia kyllä meidän vaivattujen ystävimme rinnalla. Mutta kun Jumala käskee, että sano sille elämään sille ihmiselle. Ja rukous ei ole pelkästään sitä, että me sanotaan kaverille, että kuule, mä muistan sua iltarukouksessa. Ja sitten tulee ilta ja me unohdettiinkin sitä iltarukouksessa. Me puhuttukaan iltarukouksessa Jumalaa yhtään mitään tästä, vaikka me luvattiin, että me iltarukouksessa muistetaan. Ja minkä ihmeen takia iltarukouksen pitää siirtää se muistaminen? Meille soitti yksi kaveri tänään, tuossa oltiin kahvilla. Irene tarjosi mulle, kuvitelkaa. Ensin mä astin sen upean viinerileivoksen. Sitten mä toisella kaverilla oli jäätelöä ja mustikkapiirakka. Ja Irene näkee, että mä silmäilin sitä sillä silmällä. Että mäkin haluan. Hän lähti saman tien hakemaan mulle. Kiitos Irene. Mitä tähän nyt joudun? Tämä sympatia ja empatia juttu. Niin, se. Meille soitti meidän kumpikin yhteinen tuttava puhelimella, vai soititko hän niin kuin hän soitti sulle? Minä soitin hän. Ai niin, okei. Joka tapauksessa me käytiin puhelinkeskustelua, sitten tämä ystävä sanoi, että hän on silmissä vähän häikkää, että silmät on kipeät. Kumpikaan meistä, ei Irene eikä minä heittäydytty empaattiksi, että voi raukkaa, että me muistetaan sinua tänään täällä kokouksessa. Ei tietenkään. Me rukoiltiin saman tien puhelimessa. Itse asiassa me ei rukoiltu, me julistettiin. Me sanoitte, että laita kädet silmän päälle, ja me julistettiin Jeesuksen nimessä täyttä terveyttä. Jeesuksen nimessä tule terveeksi. Tulkoon silmiin se ihanuus, sen näkö, mikä sinne kuuluukin. Tämä on rukousta, tämä on julistavaa rukousta. Kuinka vaikeaa se on? Se vaatii vaan pienen semmoisen aivojen nyrjähdyksen, että me niin kuin tajuamme, että hei, me voidaan jotain tehdä tässä Jumalan sanan kantajina. Me voidaan puhua Jumalan sanoja. Me voidaan puhua Raamattuun perustuvia asioita. Koska Jeesus on sanonut meille, että parantakaa sairaat.
Eikö? Ainakin Luukas 10.19. Se löytyy monta kertaa. Jeesus sanoi, hän lähetti ne kyliin edellänsä. Parantakaa siellä olevat sairaat. Herättäkää kuolleet, ajakaa ulos riivaajat. Ja sanokaa, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Eli Jumalan valtakunnan todellisuus on meidän mukanamme. Se kulkee kahdella jalalla ja joskus nelinkontinkin, oikein väsyttää. Mutta Jumalan valta kulkee meidän mukanamme. Amen. Minne tahansa me mennään, Jumalan valtakunta, Jumalan ihana todellisuus kulkee meidän mukana. Kyllä. Ja sulla on oikeus pistää kättä toisen päälle ja julistaa terveyttä. Ja aina ei tarvitse edes kättä päälle, vaan sanot. Pyhän Hengen voimasta, Jumalan sanaan perustuen. Ja jos tämä kansa, jos tämä uskovainen kansa Suomessa ja täällä Keski-Pohjanmaata, kun tämä nyt sitten on. Etelä-Pohjanmaata, antakaa anteeksi mun maantiedon tuntemattomuuden, mitä tahansa Pohjanmaata tämä onkaan, niin jos tämä kansa herää puhumaan evankeliumia, puhumaan Jumalan valtakunnan todellisuutta tässä maakunnassa ja tässä maassa, niin sitten alkaa herätys. Me rukoillaan Jumala, anna herätystä. Kuinkahan monta kymmentä vuotta uskovasta rukoillaan? Herra, anna herätystä, anna herätystä. Jumala pyörittää peukaloita, että voi hyvänä aika. Eikö ne raukat tajua? Minä haluan antaa herätyksen. Mutta uskovasta vaan rukoilee eikä niin kuin toimi sen mukaan. Se rukous on sitä, että me mennään Jumala eteen ja otetaan vastaan sitä voimaa, minkä hän haluaa meille antaa. Ja sitten me lähdetään liikenteeseen. Meillä on jalat ja kädet ja meillä on kännykät. Elma, ootko jo uskossa? Alma, onko joku paikka kipeänä? Pekka, Jumalan sana on sulle tänä päivänä. Sulla on kännykkä sitä varten. Ei tarvitse enää keskukseen soittaa ensin, että yhdistäkää Almalle. 70-luvulla oli tämmöiset, muistatteko sitä näitä keskusvälitteisiä? Keskus kuunteli kaiken, tietenkin. Siellä sun evankeliumin keskusneitiäkin samalla. Mutta miksi me ei niinku käytetä, Jumalan herätys alkaa sen uskovaisen itse herää tajuamaan, mikä on heidän identiteettinsä, mikä on heidän asemansa, mikä on heidän auktoriteettinsa. Ja kuka on valtuuttanut heidät lähtemään viemään tätä Jumalan valtakunnan todellisuutta sanoina eteenpäin. Kyllä me tarvitsemme halauksia, ei siinä mitään. Otetaan syliin, halataan, itketään itkevien kanssa, se on myöskin tarpeen. Mutta ei se riitä, ellei me puhuta, ellei me käytetä Jumalan valtakunnan sanoja. Ja tähän meidät kutsutaan tänäkin iltana tekemään näitä Jeesuksen tekoja. Jos itse asiassa uskoo minuun, myös hän on tekevä samoja tekoja kuin mitä minä teen. Ja suurempiakin hän on tekevä. No me kyllä nielastaan se vielä jollakin tavalla, että tehdään samoja tekoja kuin Jeesus. Mutta entäs suurempia tekoja? Se menee aavistuksen yli riman. Menkö? Se on Raamatussa. Minä en tiedä, mitkä on suurempia tekoja kuin mitä Jeesus teki. Se on aika iso juttu. Mutta Raamatusta se löytyy Johannes 14.12. Tarkistakaa itse sieltä. Sitten toinen kohta, mitä en ole ymmärtänyt oikeastaan, kun nyt vasta alan vähitellen ymmärtää. Ja sitä mä en tajua, kun mä oon kuitenkin aika, en nyt ihan tyhmä ole. Mä oon kuitenkin lukutaitoinen, mä osaan lukea. Sanotaan nyt näin päin tämä asia. Ja mä olen lukenut semmoisen kohdan, että sellainen kuin Jeesus on, sellaisia tekin olette tässä maailmassa. Johanneksen kirjeessä. Mä oon sen lukenut suomeksi ja englanniksi ja kreikaksi ja kiinaksi ja varmaan ruotsiskin mä oon lukenut jossakin vaiheessa. En ole koskaan tajunnut, mitä se tarkoittaa. En ole uskaltanut ajatella. Kun mun mielestä Johannes sanoi nyt vähän liikaa tuossa. Ei pitäisi Johanneksen mennä tuommoisia kirjoittamaan. Että monta sataa vuotta sitten ihmiset lukee tätä Johanneksen kirjettä. Johannes, oliko se 1.5.17, sieltä jostakin se löytyy. Lukekaa sieltä. Sellainen kuin Jeesus on, sellaisia tekin olette tässä maailmassa. Pitääkö se ottaa todesta? Pitääkö äänestää? Kuka on sitä mieltä, että pitää ottaa todesta? Kuka on sitä mieltä, että ei nyt ihan mennä noin pitkälle vielä? Kyllä se pitää ottaa todesta. No, me emme ole Jeesuksia. Muistakaa kuitenkin se, Jeesus on pää. Aivot on Jeesuksella. Mutta en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Sanoi sitten Paavali Korinttilaiskirjeessä. Eli kyllä me voidaan se sillä tavalla ymmärtää, että meissä on jotakin samaa kuin Jeesuksessa. Emme ole Jeesus, mutta olemme samanlaisia. Tämä on niin kuin se ero siinä. Ja Pyhä Henki tekee tämän mahdolliseksi. Ja Jeesus puhui paljon. Jeesus käytti sanoja. Ja meillä on oikeus käyttää sanoja.
ja oikeus laittaa käsiä toisen päälle, niin kyllä he panevat kätensä sairaiden päälle ja ne tulee terveiksi. Tänäkin iltana me halutaan julistaa terveyttä. On sun sitten kremppa ihan mikä tahansa. Pikkuinen tai suuri, ei Jumalalla ole niinku eroa tämän suhteen. Mutta myöskin sun vieressä istuva voi sen tehdä. Jos hän on uskossa olevat, ihminen. Ne, jotka uskovat, ne voivat toimia näin. Ja meidän pitäisikin opettaa nämä meidän seurakuntalaisemme ja se uskovaisemme siihen, että muutkin kuin saarnamiehet voi julistaa evankeliumia. Ja mä oon huomannut sen, kun mä kuulin kuitenkin aika paljon siellä ja täällä, että useimmiten ne rukousjonot on näiden puhujien edessä. Ja ne puhujat saattaa sitten aamutuuden tunteihin, jos oikein mennään suuriin 1000 hengen kokouksiin, niin siellä on sitten nämä muutamat ylivainion seuraajat. Anteeksi nyt tämä, mutta ymmärtää mitä mä tarkoitan. Ja ne kuvittelee ihmiset, että tuo on se puhuja, niin Jumala kuulee paremmin tuota ihmistä, eikö niin? Se on lähempänä Jumalaa kuin kaikki muut tavalliset uskovaiset. Ei pidä paikkaansa. Me ollaan kaikki yhtä lähellä, me ollaan kaikki yhtä tärkeitä Jumalalle. Toki on meillä sellaisia vaiheita, että joskus tuntuu siltä, että minä en, ne on vähän niin kuin kylmenneellä paikalla, mutta tuu äkkiä Jumalan sanan niin kuin nuotion ääreen lämmittelemään, niin kohmeiset kädet sulaa ja alkaa lämmetä ja sydän alkaa tulvia Jumalan rakkautta. Jumala haluaa käyttää jokaista. Ajatelkaa, mitä meillä täällä on 340 henkeä. Kun tämä porukka lähtee kukaan pyhällä hengellä täytettynä, minne tahansa meettekin. Jumalan valtakunta kulkee teidän mukana, sulla on oikeudet. Ja nyt riippuu persoonasta. Jos mulle sanotaan, että mulla on oikeus, niin se ei oikein kolahda minuun. Mutta jos mulle sanotaan, että sulla on velvollisuus, jo kolahti. Veljet, mulla on velvollisuus. Mun ei tarvitse yhtään pätkääkään miettiä, saanko minä vai en, vaan mulla on velvollisuus. Minun kolahtaa tämmöinen teksti. Mä oon sen verran jäsipäinen tyyppi, poliisin poika. Ja Vommak, niin kuin mä sanoin, Vommak on just tämmöinen kanssa, että se ei, niin kuin, miten, se ei leikissä niin kuin lepertele sanoilla, että voi voi sinua raasua. Se sanoo sinua, että me ei toimi. Jos et sä toimi, niin sä teet väärin. Eli ottakaa tämä nyt, jollekin tarvii kuulua se sana, että sulla on oikeus, ja joku tarvii se sana, että sulla on velvollisuus. Me ollaan niin erilaisia luonteita. Mutta kun me lähdetään tekemään Jumalan valtakunnan työtä Jumalan pyhän hengen voimasta, sitten alkaa tapahtua. Sitten alkaa niin kuin ihmisten sydämiä aueta ja ihmisen paranee, ihmiset tulee uskoon. Ja siinä ne herätyksen kipinät sitten alkaa ollakin, koska Jumalan sanaa julistetaan. Sitten mä oon tänään miettinyt, täytyy katsoa, onko tuo kello ajassa? On se varmaan ajassa. Ensi vuoteen asti saa puhua. Monta sitä päivää. Okei. Miettinyt semmoista asiaa näistä riivaajista. Onko Suomessa riivaajia? Pitääkö taas äänestää? Mun mielestä ei. Niitä on. Me ei vaan ehkä tajuta sitä, että Suomessa olevat riivaajat käyttäytyy hiukan eri tavalla kuin 2000 vuotta sitten Kapernaumissa. Mutta niitä on. Meidän pitää vain uskovina tajuta henkien maailma. Tämä hengellinen ja henkinen maailma, joka on meidän ympärillämme. Silloin ne koko ajan pyörii meidän ympärillämme, etsien kenen hän saisi niellä. Tämä löytyy Raamatusta tämäkin. Ja sen takia meidän pitää olla ei peloissa. Pelko ei kuulu uskova ihmisen elämään. Älä pelkää, älä pelkää. Se toistuu täällä lause monta kertaa, älä pelkää. Se pelko ei kuulu meidän elämään. Mutta sellainen tietty varuillaan olo. Ottaa huomioon se, että vihollinen kulkee meidän ympärillä, yrittää nielasta. Hän niin kuin on kuin kiljuva jalopeura, sanoo Raamattu. Hän ei siis ole jalopeura, hän on kuin kiljuva jalopeura. Hän petkuttaa meitä, hän pettää, hän valehtelee. Hän näyttää suuremmalta kuin mitä hän on. Hän pitää kamalaa meteliä vain herättääkseen niin kuin innostusta ja kiinnostusta häntä kohtaan. Mutta itse asiassa hän on voitettu vihollinen. Ja se, joka on meissä, on suurempi kuin se, joka on maailmassa. Tämäkin löytyy Raamatusta. Kyllä nämä kohdat sieltä löytyy, kun teillä tarkkaan luette sen kirjan. Ehkä teillä on viisaa, että tämän puheen jälkeen kahlata tuo Raamattu läpi ja tarkistaa, että olikohan se ihan oikein. Ja roomalaiskirjassa on tämmöinen kohta, että me olemme enemmän kuin voittajia. Tosin englanninkielisen Raamatun käännöksen mukaan, mutta se löytyy, että olemme enemmän kuin voittajia.
Eli jälleen kerran me ei olla niin kuin mitättömyyksiä. Älä lähde täältä tänä iltana pois, että voi minua raukka innostua mihinkään. Me on pelkkä paskiaine ja hyvät Jumala, että sietää mua hetkeäkään enää. Tämä on vihollisen valhe. Älä usko näitä valheita. Onneksi Pohjanmaalla saa kai käyttää suoraa kieltä. Niin sä olet Jumalan lapsi, sä olet Jumalan oma, jos sä oot ottanut Jeesuksen vastaan ja seuraat Jeesusta, niin sä olet sitä pyhää heimoa. Amen. Ja sulla on valtava arvo, sieluinen tietää sen arvon. Mutta sinä päivänä, kun sinäkin sen tiedät, silloin vihollinen rupeaa vapisemaan. Niin kauan kuin sinä elät petoksessa, minusta ei ole mihinkään, mä en koskaan voi tehdä yhtään mitään. Sinä päivänä vihollinen on voitolla. Mutta kun vihollinen näkee, että hei, nyt toi viimeinkin tajus, kuka se on. Se viimeinkin tajuaa sen arvokkuutensa ja sen voiman, mikä hänessä on. Ja viimeinkin tuo ihminen tajuaa, että hän on suurempi kuin vihollisen voima. Silloin se on väistyttävä. Amen. Kerta kaikkiaan se on väistyttävä. Hyppää vaikka tasajalkaisen edessä, anna se häipyä Jeesuksen nimessä. Jos tarkkoja olla, ei tarvitse hyppiäkään. Mutta jos hyppiminen sua auttaa, niin hyppi ihan rauhassa. Mutta muista, ei se hyppimällä lähde se vihollinen sun, älä sitä yhtään mihinkään. Mutta Jeesuksen nimen kuultua, kun se uskossa sanotaan, ja tiedostaen sen, mikä sun asema on, niin riivaajat lähtee. Suomessa on riivaajia, mutta niin kuin mä sanoin, ne vaan toimii vähän eri tavalla. Ne käyttäytyy vähän niin kuin siistimmin täällä, mutta ihan sama petos siellä on takana. Ja ne valehtelee silmät suut täyteen kaikkea, mitä vaan maankana voidaan valehella. Eli silloin se voima perustuu petkuttamiseen. Hän on valheen isä. Nimenomaan valheen isä. Ja valheen isä siittää lisää valheita. Täällä on miesten homma. Miehet siittää lapsia ja se on vihollinen siittää valheita. Anteeksi, nyt taas täytyy varoittaa tämän kielenkäyttöön. Niin ollaan tuotte Pohjalaa asti, että kyllä ymmärrätte. Mä luulen, että Pohjanmaalla ei sanoja säästellä. Vaikka rahaa säästetään kyllä, mutta tästä kun aika puhua, niin sitä puhutaan. Mutta huomattavasti että näin 12 jaetta niin sisältää niin hurjan paljon tavaraa, kun oikein niin kun lukee hartaasti ja miettiä niin ja antaa pyhänkin vaikuttaa. Ja mä otan vielä joitakin asioita tässä, näin kyllä varmaan puoleen mennä, sitä täytyy lopettaa, että ei tämä voi olla kotiinkin, että on pitkät matkat kaikilla. Kun kuultiin Jeesuksen olevan kotona, mitä tapahtui, kun ihmiset kuulivat, että Jeesus on tullut kotiin? Kaikki ryntäsi sinne. Kokoontui paljon väkeä. Kartano oli ihan täynnä ja pirtti oli ihan täynnä, joka paikka oli ihan täynnä. Kun kuultiin, että Jeesus on tullut takaisin, kaikki kylän väki kokoontuu Jeesuksen kotiin ja täyttää sen talon ja täyttää sen pihan. Aattele, kun sä menet kotiin. Naapurit on kuullut, että nyt se on tullut kotiin. Sinne. Sinne pitää päästä. Tämä on se asenne, mikä meillä pitää olla. Kun naapurit kuulee, kun kylä kuulee, että nyt nämä on tullut nämä uskovaiset kotiin sieltä kokouksesta. Nyt pitää päästä sinne kuuntelemaan. Ja ottamaan vastaan niitä siunauksia, mitkä ne haluaa meille antaa. Eikö niin? Amen. Näin pitää päästä tapahtumaan. Kyllä. Jos näin ei tapahdu Suomessa, niin meillä ei ole herätystä. Amen. Me tarvitaan ihmistä, jotka uskoo siitä, kun minä tuun kotiin kokouksessa täynnä pyhää henkeä. Kun naapurit sen kuulee, ne syöksyy mun kotiin, ne soittaa mulle. Hei, mä oon kipeä, muun sattuu, mä haluan tulla uskoon, mä haluan ymmärtää, mitä on Jumalan sana. Ja Jumala käyttää sua. Tämä on se asenne, mitä me tarvitaan. Kaikki nämä, mitä Raamattu kertoo Jeesuksesta, on myöskin profetiaa meille. Koska sellainen kuin Jeesus on, sellaisia mekin olemme. Kun Jeesus meni kotiin, niin talo täyttyy. Kun me menemme kotiin, talo täyttyy. Ikävä kyllä, talo täyttyy. Kahvi loppuu. Onneksi on tässä Tuurin kauppa lähellä ja osuuskaupat 24 tuntia vuorokaudessa auki, että saa hakea kahvia lisää naapurilla. Mutta niin kuin idea on se, että me niin kuin tajutaan se uudenlainen asenne maailma. Mä haluan niin kuin nyt tällä, mä nyt pauhaan tällä liioitellen. Pakko. Miksi? Jotta tämä meidän asennemaailma, jotta tämä aivokopassa tapahtuisi jonkunlainen sellainen, niin kuin, sellainen vallankumous. Me nähtäisiin ne valtavat upeat maisemat, mitkä Raamatusta nousee. No niin, ja Jeesus puhui heille sanaa. Sitten nämä neljä kaveria kuuli myöskin. Ai Jeesus on tullut kotiin. Pojat, nyt lähdettiin.
pojat, nyt lähdetään. Laita itsestään kertomuksen. Oo sitten joku näistä kantajista. Tai oo sitten se halvaantunut se rampa. Laita itsesi johonkin näistä ja mieti, mitä tapahtuu. Hei, nyt kaverit lähdetään. 4 miestä ottaa, jokainen yhdestä, mikä se on, paarit, niiden nurkastakin, ja lähtee kantamaan sitä kaveriansa. Miltä sinusta tuntuu? Mieti ensi yönä, jos saa unta, niin mieti, jos makaat siinä halvaantuneena. Ties monta, kuinka pitkä olkaa ollut halvaantuneena, ja sä makaat siinä ja kaverit kantaa sua. Ajattele sydämessä, hei pojat, kiitti. Te välitätte musta näin paljon. Te rakastatte minua. Rakkaus on kantamista. Se on pelkästään sitä, että no, koita nyt selvitä, koita nyt pärjätä, taivaassa iloita. Ei vaan ne otti ja lähti kantamaan. Tätä on usko, tätä on rakkaus. Ja joku puhuja sanoikin, varmaan just ei vammak tai joku vastaava, kun sanoi, että jokainen meistä tarvii 4 ystävää, jotka pystyy kantamaan meitä. No välttämättä ei ole aina 4, mutta jos olisi 2 ystävää, tai edes 1 ystävä, joka kantaa meitä, joka ottaa meidät syliin, joka alkaa niin kuin viedä meidät Jumalan sanan ääreen. Ja sä voit olla se, joka olet yksi näistä kantajista, mutta jokainen meistä tarvitsee näitä ystäviä, rukoilevia ystäviä, jotka tuo niin kuin Jumalan valtakunnan todellisuuden meidän viereemme, meidän kehoomme, meidän elämään. No niin, sitten nämä kaverit lähti. Ja sitten ne ei pääsekään tuota pihaa pitemmälle, kun talo on niin täynnä väkeä ja kartano on täynnä väkeä. Mikä pettymys. Jälleen kerran mieti, saat se rampas, joka makaat. Sitten, no niin, pojat, kiitti vaan. Kyllä te kaikki ne annoitte, mutta lähdetään takaisin kotiin. Ei tästä tule mitään. Ei meillä ole mitään mahdollisuuksia. Mutta se, kun ihminen rakastaa toista, se ei ole periksi. Rakkaus ei anna koskaan periksi. Jumala ei antanut periksi meidän kohdalla. Ja Jumala haluaa, että meillä on niin vahva rakkaus sydämestä, me ei anneta aivan helposti periksi. Pojat, katolle. Se on ainoa reitti, mistä nyt enää päästään. Katolle jätkät. Katto rikki. Maksuko mitä tahansa, korjataan se myöhemmin. Mä oon puhunut varmaan tästä ennenkin teille, mutta mä tykkään, että mulla on niin kuin... Tämä kertomus on aina vaan, tämä näiden käytännöllinen rakkaus, näiden kavereiden, se itsepäinen, periksi antamaton rakkaus, katolle, kattorikki. He uskoivat siihen, että Jeesus ei voi olla auttamatta. Nyt ei niin kuin hukata tätä mahdollisuutta. Ja niinhän sinä kävi. Kannattaisiko miettiä, että jos olet siellä katsojana, että rupeat katsoa hetkinen, mitä katosta tippuu kaiken maailman rappinkia ja tiilipalasia ja... Mitäs nyt tapahtuu? Joku saattaa sanoa, hei, te tuutte häiritsemään meidän kokousta, antakaa Jeesus puhua ihan rauhassa. Miksi te tuutte rikkomaan toisen katon just silloin, kun me ollaan just keskittynyt kuuntelemaan? Jeesus puhui just niin hienoa juttua ja nyt te tuutte pilaamaan tämän koko shown tässä näin. Miten Jeesus ajattelee tällä tavalla? Hän varmaan hymähtelee mielestä, voi hyvä. Hyvät hyssykät sentään, että kylläpä te olette kekseliäitä. Kattoja saa aina uusia. Ihmisiä ei, mutta kattoja saa uusia. Ei kukaan Pohjanmaalta tiilet lopu. Eikä laudat. Laurat. En täällä sanota. Ja sitten Jeesus rupeaa puhumaan. Antaa synnit anteeksi. Ja parantaa sairaan. Kumpikin. Tämä kuuluu samaan pakettiin muuten. Kun te luette Raamattua, niin kuin mä toivon, että te luette tämän jälkeen entistä enempi. Te tuutte huomaamaan, kuinka... Synnit ja sairaudet kulkee tietyllä tavalla koko ajan niin kuin käsi kädessä. Ne on niin kuin liimaantunut keskenään. Myöskin anteeksi antaminen ja paraneminen samalla tavalla kuuluu yhteen. Psalmi 103, Daavidin psalmi. Hän antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja seuraava lause kuuluu. Hän antaa kaikki sinun sairaudet. Te osaatte Raamatun. Ulkoa on tärkeät kohdat. Entäs käytännön sovellus? Puuttuu. Toivottavasti mahtava porukka. Mun tässä on lauseen alku, niin mä saan loput tulee teille. Siis suurin osa Suomen uskovaista uskoo taatusti, 100% synnit annetaan anteeksi. Ei mitään ongelmia. Vaikka mä olisin mitään tehnyt, kun synnit tunnustan, niin annetaan anteeksi ja siinä on taivaan portti mulle auki. Ei mitään ongelmia. Taivaassa iloitaan, siellä tanssitaan, siellä on hääjuhlat, siellä malja on ylivuotavainen.
Ja siellä se paras viini on jätetty niin kuin viimeiseksi, eli sen taivaan hääjuhliin. Tämä Kaanaan häät on erittäin hieno, hieno niin kuin profeetallinen julistus samalla meidän tulevaisuudesta ja paljosta muustakin. Tämä on helppo meidän uskoa, koska meillä on opetettu. Kehdosta hautaan meille on opetettu. Jumala antaa synnit anteeksi Jeesuksen nimessä, eikö niin? Tämä on helppo juttu. Ja mä oon ihan varma, että kenettä tahansa teistä mä tänään kysytään, että uskoitko sä, että Jeesus antaa synnit anteeksi? Totta kai. Tämä on pyhäkoulukamaa. Mutta kun Daavid sanoi myöskin, että hän antaa parantaa kaikki sun sairautesi, miksi me ei sitä uskota? Minkä takia se on vaikeampi uskoa kuin syntien anteeksiantamus? Tätä kannattaa sinun tosissaan miettiä, että mitkä on ne esteet, mitä meillä on esteitä. Parantumisen esteenä on juuri meidän tietyt väärät ajattelut ja asenteet. Koska on helpompi uskoa synnit anteeksi, sitä on opetettu Suomessa monta sataa vuotta. Sitten Lutherin raamatun käännöksen jälkeen me ollaan, niin kuin, koko kansalla on kyllä raamatusta luettu tämä, että synnit saadaan tuosta aika kevyesti anteeksi. Se ei ole mitään, se on pikku juttu, piece of cake. Mutta sairaudet on oma juttu. Ne ei niin äkkiä paranekaan. Ja esteenä on juuri se, että meillä on vääriä kokemuksia, väärää opetusta, huonoa raamatun tuntemusta, vihollisen valheita, epäuskoa. Tässä on heti 40, kuvitelkaa, mä saan puolessa minuutissa lueteltua 40 erittäin suurta syytä, jotka mä oon löytänyt itsestäni. Ehkä sinäkin olet löytänyt itsestä, joka niin estää ottamasta vastaan tämän toisen puolen pelastumisesta. Eli tämä paraneminen. Ja kun mennään kreikan kieleen, tämä on varmaan teillekin moneen kertaan saarnamiin, että sanon, että kreikan kielen tämä pelastua tarkoittaa myöskin paranemista. Se on ihan sama verbi. Pelastua, parantua kuuluu samaan kreikan kielen verbiin. Ja kun Jeesus pelastaa, niin hän parantaa. Mutta kun meille on, että tästä, mä tuun, pyydän mut joskus uudestaan puhumaan näistä parantumisen esteistä. Nyt meillä loppuu kohta kaikilla istumaliuhakset ja kuunnella. Sen verran, kun meille on niin kuin takaraivossa se, että kärsi kirkkaavan kruunun saat. Eikö niin? Se on sanottu meille. Ja varmaan lauluissakin lauletaan sitä. Onneksi teidän lauluissa ei tämmöisiä lauseita löydy, mutta kyllä vanhoissa virsissä on, että minä vaivainen olen matomatkamies maan. Ja kaikkia vaivaisuutta löytyy, joka ainoassa virressä on parisäkeistöä vaivaisuudesta ja siitä, että taivaassa on kirkkaampi kruunu. No on totta kai, taivas on ihan kaikki elämä siellä, niin kuin enää ole näitä kiusauksia, mutta kun Jumala haluaa nyt jo tehdä hyvää meille. Jumala haluaa nyt jo antaa meille niin paljon henkisiä, hengellisiä ja fyysisiä voimia, että me voidaan olla viemässä Jumalan valtakuntaa eteenpäin. Mistä mä tämän tiedän, kun Jeesus koko ajan teki, lue Raamattu, lue se Markuksen evankeliumi, aloita siitä. Ja katso kuinka monta kertaa yhdessä luvussa saattaa parantua, ties kuinka monta sataa ihmistä. Niitä vaan ei ole lueteltu nimi nimeltä, mutta kun kaikki, jotka koski Jeesukseen, tuli terveeksi. Hän paransi, hän lähti opetuslapset parantamaan. Ensin 12, sitten 70. Ja sitä sanoi, että menkää ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskynyt teidän pitää. Kaikki maailman uskovaiset on valtuutettu viemään evankeliumi, joka eheyttää, vapauttaa, parantaa. Ja tämä, niin kun, mä haluan, niin kun, mä puhun tätä itselleni samaan aikaan, koska minä olen myöskin niellyt tätä myrkkyä, tätä hapatusta, jossa sanotaan, että ei se paraneminen kuulu tähän maailmaan, se kuuluu sitten ihan kaikkiseen elämään. Mutta ainakin Jeesus toimi aivan toisella tavalla, hän paransi kaikki. No sitten ihmiset ottaa, että no entäs Job? Ensimmäisenä löytyy se Job. Ensinnäkin Job on vanhan testamentin puolella. Hän ei tuntenut Jeesusta. Ja emme se enempää, mutta sitten kaikki muistaa Paavalin pistimen. Se on se seuraava. Viimeisesti tietää, että Paavali itse luettelee, mikä se pistin on. Kaikki ne vaivoin käymiset, ne vastoin käymiset. Hän oli haaksirikossa ja hän oli puoliksi tapettuna ja hän oli kidutettuna. Kaikki hän luettelee tasan tarkkaan, millä tavalla saatana on päässyt rusikoimaan häntä lähetysmatkoilla. No sitten Timoteoksen mahavaiva. Se on se kolmas, mikä ihmiset muistaa. Kun Paavali sanoi, ota vähän punaviiniä. Vatsavaivoisi takia. Nythän olette lehtiä lukenut, kun te luette, että onko Ilkassa tämä uutinen ollut, että pikkumäärä punaviiniä silloin tällöin tekeekin hyvää sydämellä. No Paavali tiesi sen, välimeren ihmisenä. Vähän viinaa mahaa, niin pöpöt puo kuolee. Se on vanha lääke ainakin
maataloihmisille, että siellä viinaan, eikä se tokene. No sitten Trofimus. Nämä on ne neljä tapausta. Job, Paavalin pistin, Timoteuksen mahahaivat ja Trofimus. Paavali jätti Trofimuksen sairastamaan. Ja näiden neljän kaverin, ja sitten on se Mirjamin käsikin vielä, vanhan testamentin puolta, se on se viisi. Näihin ihmiset vetoo, mutta sitten ne unohtaa ne sadat ihmiset, jotka on tullut terveeksi. Mutta nämä viisi ihmistä muistetaan. Ja kaikkien kohdalla löytyy kyllä ihan selkeä selvitys. Se, että Paavali jätti Trofimuksen sairastamaan, ei tarkoita sitä, että Trofimus olisi loppuikänsä ollut sairaan. Ei vaan kerrota, mitä tapahtui Trofimukselle. Ja ehkä siellä oli jokin semmoinen juttu, että Trofimus ei ollut uskonut asiaa, tai ei Raamattu lähde selittelemään näitä asioita. Ei Raamattu yleensäkään kauheasti selittele meille. Ei Jumala tarvitse selitellä asioita. Mutta se Raamatun pääpaino on siinä, että hän on Herra meidän parantajamme. Yksi kohta enää sitten saadaan tehdä jotakin muuta. Jesaja ennusti satoja vuosia, 700 vuotta ennen Jeesuksen maailmaan tuloakaan. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parannetut. Ja Pietari toistaa tämän kirjeessä, koska Pietari oli nähnyt, mitä tapahtui, kun Jeesus toi. Hänen haavojensa hinnalla me olemme parannetut. Ja siksi tänäkin iltana mä haluan julistaa terveyttä, paranemista, eheytymistä, mutta myöskin ihan sielun parantumista, koska Jeesuksen haavojen hinnalla olemme pelastetut ja parannetut. Jeesus, kiitos siitä, että sä oot niin mahtava Jeesus. Sä haluat tehdä hyvää meille. Kiitos Jeesus siitä, että sä et halua jättää ketään meistä pulaa. Kenenkään ei tänä iltana tarvitse lähteä täältä niin kuin köyhänä ja kipeänä ja vaivaisena pois, vaan niin kuin täynnä uskoa siihen, että Herra, sä puutut asioihin. Sä oot jo kantanut syntimme, sä oot jo kantanut sairautemme, sä oot kantanut meidän kipumme. Ja sä haluat olla meidän kanssa parantaja. Ja lähteä, Herra, meidän kanssa tämän vuoden viimeisiin päiviin ja uuden vuoden tulevaisuuteen, Herra. Vahvistaen ja rohkaisten meitä ja ottaa meidät sinun käyttöön, että meidän kautta, Herra, sun valtakunta menee eteenpäin. Ja ihmisiä tulee uskoon ja me saadaan nähdä, Herra, me oikein julistetaan tulevalle vuodelle. Se on herätyksen vuosi, se on uudistuksen vuosi, se on parantumisten vuosi. Herra, se on jälleen rakentamisen vuosi ja me saamme olla mukana, Kristus, sinun ruumiina rakentamassa sinun valtakuntaasi. Jeesus, sinun nimessäsi. Aamen.